Toivon, että saastuttaminen lopetetaan, mutta mua pelottaa, että maailma loppuu. Jonkun täytyisi tehdä sellainen laki, että mitään ei saa heittää maahan. Miksi ne heittää? Haluaako ne, että kaikki kuolee? Musta se on tosi tyhmää. Huolestunut nelosluokkalainen. Thank you.
In Mongolia, we sometimes have a period called Zud. This means summers that are unusually dry, followed by a winter that is unusually cold. Last year, we lost all our animals, 39 out of 40 cows, almost 300 sheep. The cows wandered far away in the snow and never came back. I could see the sheep were cold, so in the beginning, I would bring them inside. But after a while, there were too many, so I had to leave them outside. And when we got up in the morning, all the sheep had frozen to death. The dry summers make it harder to grow and harvest grass, while the harsher winter require an even bigger supply of fodder. With so little rain, dried riverbeds can be found everywhere. The autumnal rains have disappeared. I really miss those autumn days. Now the climate has changed so much. We have Zud every year now. When I was 17 or 18, we had a lot of rain, a lot of grass, and we could harvest the grass in the autumn. Children now, they don't believe this. They say, how could this land produce that? When we lost everything, we decided to leave immediately for Ulaanbaatar. In the city, everything must be bought from other people. As herders, you don't spend any money. You have your animals, and they give you everything you need. But in the city, you have to pay every day for something. But in the countryside, you don't have to pay anything, and you have all this space. They say, why don't you go back home? Go back home. Go back home. Our home is now dust and ice. Tyynen lahden, yhä pihlaja vartijan al. Kedot kaartavat rantaan asti, kesän kukkia kulmillaan. Olet morsian seppene päinen, meren Schwarter Rot, Rot, Adignat, Mühl, Dein.
Synnyin purjeveneellä, hylätyllä valaanpyyntiasemalla Etelä-Georgian saarella. Etelämanner oli leikkipaikkani. Me veljemme kanssa luettiin, piirrettiin ja leikittiin leegoilla, mutta myös jahdattiin pingviinejä ja laskettiin mäkiä, joilla ei ollut ikinä ennen käynyt ihmisiä. Muut lapset kohtaavat koulukiusaamista. Itse jouduin kihulintujen sukelluspommitusten kohteeksi. Ne läimäyttivät päätäni niin kovaa, että aloin itkemään. Joskus kotikoulun välitunneilla äiti laittoi minut laskemaan pingviinejä. Se kävi aika äkkiä tylsäksi. Etelämanner on kotini. Olen purehtinut täällä koko elämäni, melkein 40 vuotta. Bottom of the world, a place nearly free of human settlement. Humanity is destroying one of the ocean's richest wildernesses. Warming is yanking apart the gears of a complex ecological system, changing what animals eat, where they rest, how they raise their young, even how they interact. The shrimp-like krill upon which almost all animals here depend on for food are being swept up by trawlers from distant nations. They're being processed into dietary supplements and pharmaceuticals and fed to salmon in Norwegian fjords and to tropical fish in aquariums.
Olen kuljettanut tutkijoita ja muita vierailijoita veneelläni Hans Hanssonilla Etelämantereelle lähes koko aikuisikäni. Sinä talvena ennen kuin synnyin, vanhempani viettivät viikkoja telttaillen ja seikkaillen jäätyneellä Margeritenlahdella, vetään tavaroitaan ahkiossa jäätä pitkin. Se on mennyttä aikaa. Nykyään meri edes harvoin enää jäätyy. So much here is changing so fast that scientists can't predict where it's all headed. What we can see is troubling enough. On täällä nykyään jopa sateita. En usko, että 30 vuotta sitten kukaan oli ikinä nähnyt tippaakaan vesisadetta täällä. On the Western Peninsula, Adélie penguin populations have collapsed. Adélie penguin eggs are drowning in flooded nests. Drenched and wind-blown chicks are freezing to death. They lack the moisture-repelling feathers that protect adults. Jää on välttämättömyys muillekin kuin pingviineille. Se on yhtä keskeistä tällä alueella kuin ruohon savannilla. Jäätön kausi kestää mantereella 90 kokonaista päivää pidempään kuin vuonna 1979. Kuvittele, että kesä kestäisi yhtäkkiä jouluun asti. Antarctica is not all death and chaos, but the Western Peninsula's transformation is profound. Maailma, jonka kerran tunsin, on tuhoutumassa. Maisema katoaa. Kaikki kokemukset, jotka koin, ja paikat, joissa kävin lapsena, otin ne silloin itsestäänselvyytenä. Nyt ymmärrän, etteivät ne tule koskaan enää olemaan mahdollisia. Wind, die Frunzeln West, Boxmaker, ewig schön als Schien, auf aller Winder best. Till Hofs, till Storms, die Tierra jagt, Till Hofs, till Storms,
hoppe och tipp och toppe på denne dag. Och nipp och nappe och tripp och trappe i svikt ej tak. Och där skäl i sol, och där spel i sol, och där titrili, och där glitrili, och där sköt och lurvili. Toivoisin, että voisin elää hieman pitempään, olen 10-vuotias. Kuulin, että me eletään enää kai vain 2 vuotta ja olen silloin 12-vuotias, enkä edes täysin koulutettu. Olisi tylsää kuolla niin nuorena. Haluaisin auttaa saastutuksen lopettamisessa. Thank you.
Meistä ei ole valmistautunut hätätilanteisiin. 18. elokuuta oli meidän 31. hääpäivä. Taivas liehahti uskomattoman punaiseksi, kun vielä keskusteltiin vuosipäivän juhlistamisesta Cathyn kanssa. Näky oli kuin elokuvasta. Täysin epätodellinen. Tuhkahiutaleita ja palaneita lehtiä leijui ilmassa ja laskeutui meidän naamalle ja olkapäille. Se olikin totta, mutta miten se voi tapahtua juuri meille? Opimme jo edellisestä kerrasta, että tulipalon ensimmäiset tunnit ovat pelkkää kaaosta. Evakuointikäsky käy, sitten se perutaan, sitten pitääkin olla taas menossa. Ihan viime minuuteilla pimeässä yritettiin Cathyn kanssa säätää kaikki tulipalon ennaltaehkäisemiseksi. Raahasimme kauemmas talosta kaikki puskat ja kepit, ettei ne sytyttäisi sitä palamaan. Suljimme kaikki ikkunat ja ovet sisältä. Emme tienneet, pitäisikö lukita ulko-ovi. Mitä jos palomiesten pitää päästä sisään? Emme myöskään tienneet, mitä ottaa mukaan. Läppärit, puhelimet, passit, jemmatut hätärahat ja jotain muita älyttömiä juttuja, jotka tarttuivat mukaan, kuten pussillinen kahvipapuja. Ei ole olemassa kahta samanlaista evakuointia. Meidän suurin haaste oli kotieläimet. Olisi ollut tarpeeksi hankalaa hoitaa 4 kissaa ja 2 koiraa pois talosta, mutta meillä on kaiken lisäksi vielä hevosia. Vihdoin istuimme pimeällä pellolla, kissat mouroamassa, hevoset syömässä ja koirat oikeastaan iloisia meidän huikeasta yöseikkailusta. Lännessä harjanteen takana taivas paloi punaisena joka kerta kun tuuli ja sammui tumman harmaan siniseksi kun ilma seisoi. Yöllä kello 2 mennessä tieliikenne hiljeni. Kaikki oli jotenkin oudon hiljaista. Ehkä se oli sittenkin väärä hälytys.
Elokuun 16. päivänä aikaisin aamulla Tyyneltä mereltä saapui ukkosmyrsky. Aiemmin samana yönä me oltiin nähty myrskyn lähestyvän. Me oltiin rannalla viettämässä koronaturvallisia synttäreitä parin kaverin kanssa. Salamointi ei tietenkään ole hyvä merkki, mutta me ei mitenkään voitu aavistaa, mitä oli tulossa. Me ajettiin kotiin läpi alueen, joka parin päivän päästä olisi liekkien keskipiste. Muutaman tunnin päästä me herättiin valtaviin valkoisiin välähdyksiin, raivoavaan ukkoseen ja myrskytuuliin, jotka taivutti korkeita suuria mäntyjä maan tasalle. Aamuun mennessä palot olivat syttyneet. Liekeillä ei ollut yhtä lähdettä, vaan tuhansia itsenäisiä roihuja leimusi kaikkialla, sulautuen yhteen ja jakautuen erilleen. Ilmasto on mennyt ihan villiksi. Ei täällä vuorilla asuvilla ihmisillä ollut ennen mitään ilmastointia asennettuna taloihinsa, mutta nyt joka vuosi lämpötila nousee yli 40 asteen. Talvista tulee koko ajan kuivempia, ja niiden mukana tulee sen tason myrskyjä, joita pitäisi esiintyä vain kerran 100 vuodessa. Maanteitä tukkivat mutavyöryt on täällä ihan tavallisia, mutta viime tammikuussa satoi niin rajusti, että ajoteiden alla oleva maa muuttui nesteeksi ja tiet yksinkertaisesti hajosivat. Ne valuivat pois. Kun tiedemiehet puhuvat siitä, että ilmastonmuutos muuttaa joitakin maailmankolkkia asuinkelvottomiksi, tätä se todellisuudessa on. Fyllt med blomsterblusse epeträdsgren Atomblade himlen döm och varm och ren Över markets blomma Proma hunga behan han i tång och hö Och så blev det sommar Vandra då längs sten Thank you.
Olen 10V ja tosi huolissani kasvuympäristöstämme. Aina joskus mietin, että ettekö te tee asialle mitään. Tehkää jotain, soittakaa presidentille. Tehkää mitä vaan, mutta lopettakaa saastuttaminen. Die lange Weg. Hier am
Nimeni on Perlin. Asun Bekalalaossa Madagaskarissa. Minulla on 4 lasta. Tyttäreni Felasoa on 8-vuotias, mutta ikäisekseen aivan liian pienikokoinen. Kun hän oli vauva, hänellä oli paha ripuli. Sitä kesti 2 vuotta. Nyt hän aloitti koulun, mutta se on vaikeaa. Hän on hyvin heikko ja vatsa ei vieläkään ole kunnossa. Lapset täällä ovat aivan liian pienikokoisia. Nyt minulla on taas vauva ja hänkin kärsii ripulista, enkä pysty auttamaan häntä. Hänen pitäisi jo kävellä, mutta se ei onnistu. Hänen jalkansa ovat kuin kiemurat kepit. Vetemme on ruskeaa ja sakeaa. Se haisee pahalle. Muuta juotavaa meillä ei ole. Kun mieheni juo tuota vettä, hän voi niin huonosti, ettei pysty tekemään työtä pelloilla. Silloin emme saa ruokaa. Nuoruudessani vesi oli puhdasta ja hyvää, ja tiesimme, miten tehdä töitä pelloilla niin, että vettä riitti aina kaikille. Puhdasta, ihanaa vettä. Ennen täällä oli sateita. Nyt meillä on täällä hiekkamyrskyjä, eivätkä sateet tule enää säännöllisesti. Enää 2 vuoteen ei ole satanut kunnolla. Monet ovat muuttaneet pois. He kertovat, että pohjoisessa sataa liikaa. Ja myös tulvii. Siksi heidän pitää taas muuttaa eteenpäin. Me jäämme tänne ja yritämme ruokkia lapsemme. Tiedän, että tämä vesi saa meidät kaikki sairaiksi, mutta meillä ei ole vaihtoehtoa. Jag kom till Dhaka för 2 månader sedan med min fru och ett av mina barn. Jag hade just förlorat min familjs hem i floden och hade ingenting kvar. Dhaka är huvudstaden i Bangladesh.
En fuktig, illaluktande dimma ligger tät över staden. Och här är ofta svårt att andas. Jag kommer från Narja. Narja ligger just intill Parmafloden. Den lär vara en av Asiens största och den är till stor del smältvatten från Himalaya. När jag var barn låg vårt hus långt från Parmafloden. På den tiden låg det en annan by mellan vår by och vattnet. Men efter hand kom floden allt närmare och den andra byn försvann. För 12 år sedan var den framme vid oss. Den tog då huset där jag och min familj bodde. Huset som min farfar hade byggt. Då floden kommer allt närmare försökte alla desperat rädda det som räddas kan från våra hus. När vattnet tog allt mer land kände vi att det var för farligt för oss att bo kvar. Så vi bestämde oss för att försöka ta med det vi kunde och flytta bort från floden. Vi byggde ett nytt hus längst bort från floden, alldeles bredvid min pappas grav. Den platsen som vi trodde skulle vara säkrast. Det var vid 4-tiden på eftermiddagen det hände. Plötsligt började leran intill huset spricka och på bara några sekunder försvann huset rakt ner i floden. Allting skedde så snabbt att vi inte hann rädda någonting och nu ligger allt vi ägde på flodens botten. Även min pappas grav som låg bredvid huset som försvann. Vi var tvungna att flytta till Dhaka för att överleva. När jag flyttade hit från Narja anlände jag på morgonen. Redan på eftermiddagen hade jag börjat köra cykelriksha för att få pengar. Solet sinar gullring genom en klövstak. Strömmen segla över skyn i sakta mark. Sommar surrar, fuglar svingar. Sommar då från blomstervingar. Sommar då från blomstervingar. Guldregn och sommarljus. Och guldregn och sommarljus. Allt blir till ett sakta sol av sommar visar sus. Att lättje full på rygg i gräset höra hur sol och surr och blomser doft blir klanget i mitt öra. En lyckfull lyckad symfoni, en lycklig gladmans melodi, en lycklig gladmans melodi. En lyckfull lyckad symfoni, en lyckfull lyckad symfoni, en lycklig gladmans melodi, då inga sorger störa. Var skär bort och himlen ljus, i trädet fläktar ett sakta sus. Det glittrar långt över fjörden ner. Åh, så härligt att se. Och se
Minun nimeni on Martha Abol Kelei ja minä olen jättänyt kotini. Kaksi kertaa. Tällä kertaa minulla oli poikani mukana ja me kävelimme 3 päivää ja 3 yötä. Ilman ruokaa ja vettä. Kolmantena yönä meidät autettiin eteenpäin kulkuneuvoilla, mutta matka Pohjois-Ugandaan kesti silti 1 kuukauden. Nyt asun täällä leirissä ja huolehdin veljeni 7 lapsesta ja äidistäni. Minä kasvatan okraa, hibiskusta ja seesamia kasvimaassani. Tällä kertaa maanviljely ja ruokatilanne ovat heikommat kuin viimeksi. Kuivat kaudet ja sadekaudet eivät vuorottele enää tavanomaiseen tapaansa. Monet istutukset kuolevat kuivuuteen kesken sadekauden. Asukkaita on kuollut myrskyjen repiessä puita ja asuinrakennuksia sijoiltaan. Ja toisinaan kuivuus syö koko sadon. Joka vuosi menetän kanani kuumuudelle ja sairauksille. Tänä vuonna niitä on kuollut 50. Maa ja sää ovat molemmat surkeita, mutta järjestäytymällä ja yhdessä asioita työstämällä elämä on kuitenkin muuttunut valtavasti. Me voimme yhdessä parantaa asioita. Kun polttopuita ei ole saatavilla, leikataan alueen vähäisistä puista oksia avuksi ruuanlaittoon. Mikäli emme välitä tästä, tuhoamme itse oman ympäristömme, ravinnon lähteemme ja tuulen suojamme. Yhteisössämme on voimaa. Jos saamme siemeniä ja jokainen kotitalous istuttaisi pihaansa puita, voimme saada aikaan muutoksen. Minulla on ekoliesi. Olen sen itse rakentanut. Meidän pitäisi käyttää vain ekoliesejä. Niiden käyttö ei vaadi puiden pilkkomista pihapiiristä. Lieden kuluttama hiili on kuitenkin kallista, kun rahasta on muutenkin pulaa. Mutta jokainen uusi puu, jokainen uusi ekoliesi parantaa elämäämme. Minä uskon tähän, koska näen sen omilla silmilläni. Es vita
Tämä on vakavaa. Eihän teidän tarvitse elää ilmansaasteessa, vaan meidän. Pyydän vain, että yrittäkää. Se on sitä voittajahenkeä. Yrittäkää. Ja ai niin, yksi juttu vielä. Olen liian nuori kuolemaan. Tsemppiä kaikille. Oh,